koira kalastaa. Sitten mennään rivissä eteenpäin ja polttokoira, sä tuut Länsi-Siperiasta, eli siis Suomen Savosta. Hei, nyt vuorossa on salolainen kehumispuhe, niin mä annan sulle myös se 30 minuuttia aikaa. Nyt vakuuta tämä yleisö siitä, miten ammattiviehekalastaja vie tänään vuoden. No kokemuksella. Eli katoin sitä listalta, ketä teillä on niinku vastustajina, niin ajattelin heti, että tullut on niin helppo reissu, että samahan se on käyvä lämpimiksi ja vetämisessä. Tee sinä sen kummosen. Se oli siinä. Loistavaa. Nyt mennään sitten. Joo, eli tässä on kisaa nyt alkanut ja tästä se lähtö. Siellä on nyt kalaa. Onko sillä kalaa kiinni? Ei vissiin. Siinä on. Se oli 40 senttiä. Siellä on seuraava. Saattakaa pojat tuota haavia annettua mut. Tämä on iso. Näetkö, että onko tämä? Kiitos. Se sieltä. Se on sellainen 60 ainakin, vai 70. Siinä on. Siinä on. Joo. 40 senttinen ja 65 senttinen on otettu ylös. Ja huutokauppakeisari on tuolla Saarenpiässä. Se ei ole sanonut vielä kuin rupia takapuolella. Jarppi on tuolla sillalla. Tuolla yllällä ei ole sekkä sanonut mitään. Katsotaan, riittääkö se 65 senttinen kala kisan voitto. Ei kalaa syö. Ei vaan, tänään ei kalaa napailu. Yksi kala oli kiinni, mikä nähtiin helinnäksi, mutta pääsi irti. Ei ollut mikään iso lonkale, että näinkö nyt tällä kertaa. Kiitoksia ja apu oli Aki Palsamäki, huutokauppakeisari. Ei siis
Oikein hauska kilpailu, onneksi olkoon vaan voittajalle. Kyllä ihan ansaitusti. Siinähän mulla oli paraati paikalla, tosiaan tuosta sillalta katsoin, kun kaveri nyppi niitä sieltä. Niin kuin vanha tekijä. Mutta niin edelleenkin on sitä mieltä, vaikka tänään tultiin kakkoseksi, niin mulla oli kaikista paras kannustustiimi. Siellä otetaan teille apua. Loistavaa. Ja puoli senttiä. Hyvät naiset ja herrat, Merikarvion jokipäivän voittaja, Jukke Skaakisan voittaja tänä vuonna, pottukoira 65 senttiä, kirjolohi. Miten tämä lohi nousi rannalle, minkälainen tilanne? Nappasi ja nappi ylös. Mahtavaa. Aplodit pottukoira. Oliko se mieheni, oliko se paikallista merikarvialaista laatua, oliko se kuulukuvakisen pottoukin? Joulukuusen koriste. Vai mikä oli se väri ja mikä oli se tuote, jolla tämä lohi nousi rannalle? Se oli nimenomaan se joulukuusen koriste. Niin, mahtavaa. Aivan loistavaa. Ja palkinnot tulevat jakamaan. Ties tuleeko Olli tänne vai? Loistavaa oli pottukoira tänne. Ja voittaja! Hänet palkitaan kalastuslahjakortilla ja se on 400 euroopan rahaa. Lämpimät onnittelut. Talon puolesta pitää ensinnäkin kiittää, että herrat lähti tähän kilpailuun mukaan. Ensi vuonna me saadaan pottukoira. Hän tulee kunnioittamaan kisaperinnettä. Ja Jarppi, Aki ja Kimmo, te saatte tulla tänne aina muutenkin ihan koska te haluatte. vkstore.fi